Terve taas kaikille. Edellisessä epistolassa ammuttiin ja hiivittiin ja ammuttiin vähän lisää. Jostain syystä viholliset ei huomaa, kun toista tipahtelee tuonne. Mutta niin kuin viime epistolassa. To all elements, friendly secure, we are now advancing to assault position. One click from the hotel. Any new developments? Negative. The package is marked present at the hotel resort, albeit currently under heavy guard. We have zero confirmation on Kalalo. Anderson, you? Live and kicking. Should arrive at the observatory double quick. Jep. Mutta tappaa tuolta noin jätkät, et tämä niinku pystyy niinku hiippailemaan tästä edestä ohi. 3-2, you have a heavily reinforced post approximately 200 meters north of your position. Advise you to flank from left. Roger. Ei, kun mä ajattelen, että kun siellä on niin paljon niitä tyyppejä, että mä kävelen siitä läpi. Mä en muutenkin kävellä tosta läpi kattamatta, että mitä siellä on. Ihan niinku huvin vuoksi katsoa, että riittääkö mun pistoolissa rahkeet tommoseen tappohoon. Mitäs mitä siellä kaikki on? Yksi mies. Autoturretti, pari miestä lisää. Sniperi katolla, mikäs nipa sillä on Dragunovi. Joo. Choose the Overwatch completed. Jep. Elikkä hopsista. Kännykkäni päätti ruveta soimaan. Pikku momentti. Mä eri tuota pois. Joo, siis kännykkään tuli viesti Airsoft-juttuja. Kaveri halusi vaan tietää pari juttuja. Ei siitä sen enempää. Nyt äänettömälle sinä paski oli noin. Ja ilmeisesti peli päättää käskeä mun mennä snifaamaan tänne, koska en osaa kivetä kiviä pitkin päin. No, mene nyt! Hirveä tukeva jamppa, kun ei mahu tommosista rahoista. Oho! Onko sullakin tylsä? Mullakin on varsin tylsää täällä. Mullakin väsyttäis seistä tommosella paikalla, niin tolleen paikallaan. Bodidimo. He died. Ilmeisesti tää haluu raahata tän kertaa tän ruubin pois tästä halta, kun mä menen tohon niin paljon. Joo, kyllä mä varmaan itekin raahan. Tässä on noin pari ampaa. Tuolla ei näy kiteen. Tuolla varjojen alla tuskin kukaan on aurinkovarjo alla tällä hetkellä. Ainakaan siellä ei koipii näkynä. Hyvä. Puu, mies. Talo, jonka katolla on sniipaa. Joka tipahtaa. Издевал его фонарем до тех пор, пока не сломал ему руку с ключицей и челюсть. Ой, зато кунно хэмминг, да. Целый месяц будет валяться в лазарете. Вот я про это и говорю. Я на взводе. Ладно, ты главное будь поосторожней. Остановка... Так я мы сайзи ной куматки хэнгилт сила, то не ехтит там и та.
Ei näkään toi tankin räjäytys ei toimi. Mulla oli käsketyissä tilanteissa, joten... Joo, joo, Claire Area. Ja mä tiedän, mitä mun pitää tehdä. Säältä tosta double. Aha, se kuoli sit luonnosti alkaa. No further obstructions detected. You can advance to the observatory. The building, however, is a different story. Figures. We'll check in once I'm there. No niin. Elikkä liikettä jatketaan kohti observatoriota. Joka ilmeisesti on se paikka, minne mun pitää mennä sit niin paljon porukkaa. Pääsisköhän täältä jostain läpi? Onkohan tää tämmönen hieno paikka, josta... Tänne pääsee vaan jumiin. Aha. Mä etsin se nyt täällä, et näkis jotain. Ei, tää on vaan tämmönen paikka, minne voisi tunkea joku secreti, mutta... Tää on ihan turha meistä. Ihan vaan turha meistä. Pelaajien kiusaksi rakennettu. Nyt se kun luulis, et sä vois mennä tonni, mut ei sit päästetä semmoseen paikkaan. Ärsyttäviä. Ei pitäis olla enää ketään hengissä, koska tää peli päätti niin. Mut... Vittu antaa olla, juosta sitten. Peli tahto, että snipaat juoksee, niin sitten snipaat juoksee. Teetkä syke nousee niinku paris sekuntissa melkein lähellä 200 tai juoksee vähän, mutta... Ja hönkii, kun minkäkin maratonin jälkeen. Ihme, ettei viholliset kuule tätä hönkimistä. Joo, watch out for the snipers. I go hiding. Чёртов свет сбил меня с толку. Это не вон макула. Это место. А что с ним не так? Как что? Это же чёртова дыра. Она мне уже плешь проела. Минкал. В сравнении с Сараево это прямо курорт. Нет. Нас подразделением ненадолго отправили в Нигерию. Да, это была приятная война. Приятная война. Приятная война. Мутта кунайфуала, мутта смеяму. Ты мешок с дерьмом. Ты это про что? Я знаю парней, служивших с ребятами из той африканской команды. Это ни хрена. Ну я там хала влабалоу туала, кун мэ лёйтан я буу. Ну ни. Замечена угроза. Just tota mä tarkoitin. Hirveä hulabaloo pystyy, kun näkee ne ruumit. Miksi tää jätkä jonka päässä tuossa näkymättömät seinät tai ympäri peli? Lehdet heiluu keskenään tää. Kuitenkaan niin läski, että ettei se tosta mahtunut. А где сегодня Григор? Позареть. До сих пор? Да, неделя уже прошла. Так что с ним случилось? Да лень его побила. Ну как стосы? Не молодой вроде, а ведет себя. Stealth is critical. There is a heavy machine gun looking directly at the main entrance. Uniform, can you feed enemy positions over? Updating your map now. Dispatch the sentry on the roof 1 o'clock to increase your odds. Best bet is to do it when he's near the right edge to avoid detection. Всегда в отряде оказывается какой-нибудь дилетант или кто-то на грани срыва. А потом вдруг раз, бой. Сидишь под градом пуль в дерьмовой траншее, а рядом парень, от которого толку нос. Taida vetää ihan omaa reittiä tähän väliin. Вот, в этом и проблема. Победи мои слова. В этот раз будет полная задница. Так всегда начинается. Пустяков. Сначала один срывается.
сдавается, потом другой, а потом уже и у всего отряда сдают нервы. Кошка, ума отряды, он кивоя. У меня такое чувство, будто кто-то нас подслушивает и наблюдает за нами. He's down. Go and head through the gap on the left. Rely on foliage to stay concealed at all times. Вообще-то это ты все время задницу листьями подтираешь. И вот тебе результат. Иди-ка ты отдохни, мы никого не скажем. Niin, tässä on tämmönen alue, johon ei vaan pääse ryömiin. Joo. Tyhmät venäläiset rakentanut taas linnoituksen hyvin. Tällä kertaa ehkä vähän tarkoitan perintekijöitä. Ja kato. Automaattimies kyllä. Auton päältä. Ja kukaan ei varmaan kuule, kun tää on tämmöstä hirveetä kahinaa tähän puskassa. Nope. No, että single... Focus given. He did not see me. Et tota haluis mua nähdä. Tiedättekö te mitä käy, jos mut näkee? Se ei käy mitään. Koska mä en näe. Koska olen näkymätön mies. Älä aita natise. Joo. Tää on hyvä kohta hiipimisen jälkeen päättää tää epistola tähän. Kiitos katsomisesta, näkyy lään taas ensi kerralla. Moi!